tänä aamuna tätä kalajaskalettia lukiessa. Väkisinkin täytyy vain sanoa, että kyllä kiitollisuus ja tyytyväisyys on iso asia ihmisten elämässä. Tällä nimittäin takasivulla puhutaan Ylivieskan kuulan suunnistusjoukkueista ja heidän käynnistään Jukola-viestissä Rovaniemellä. Ja ajattelepa, kun tämä kaveri, tämä kuulan suunnistusjaoston puheenjohtaja kertoo täällä, että hän on oikein tyytyväinen siitä, mitenkä nämä kuulan joukkueet tuolla suunnistuskisoissa pärjäsivät ja menestyivät. Suunnistivat ja onnistuivat hyvin. Hänen mielipiteensä on näin. No, kuulan ykkösjoukkue oli lopputuloksissa sijalla 259. Ja miesten kakkosjoukkuekin sentään niin hyvin, että sijalla 430. No entä sitten Venlojen eli naisten joukkue? Se parempi oli sijalla 234 ja se toiseksi paras kuulan naisjoukkue oli sijalla 659. Ja onnistuivat hyvin. Vielä tämä puheenjohtaja sanoo, että kokonaisuutena nuo kisat menivät aivan mahtavasti ja Venlat, nämä naiset, veti todella hienosti ja olen ylpeä heistä. Hänellä itsellään oli vähän ongelmia sen takia, että kuulemma jalka särkyi ja kompassikin meni kesken kaiken rikki, niin että se oli kyllä vähän takaisku. Mutta tuota juttua lukiessa ajattelin, että näin se vaan on. Ihminen voi valita sen, että onko hän kiitollinen, onko hän tyytyväinen, vai mitä hän elämässään oikein on. Se, että joku joukkueen 659. se saattaa tosiaankin olla oikein hyvä tulos. Niinpä haastan sinua tänä päivänä ajattelemaan omaa elämääsi ja katsomaan ennen kaikkea sitä, että mitkä asiat siellä on semmoisia, joista voi olla kiitollinen ja tyytyväinen. Ja jollakin tavalla osoittamaan tuota kiitollisuutta ja tyytyväisyyttä siihen ympärille. Jos et pääse ihan juttua tekemään Kalajaska-lehteen, niin onhan siinä lähellä kuitenkin joitakin ihmisiä, joille voisit tänään kertoa, että näistä asioista minä olen kiitollinen, näistä asioista minä olen tyytyväinen. Nimittäin se kiitollisuus ja tyytyväisyys on paljon parempi ihmiselle kuin se nurkumieli, se ainainen valitus. Myönnän toki sen, että joskus elämä saattaa kolhia niin pahasti, että on vaikea löytää sitä kiitollisuuden mielialaa siihen päivään. Vaikkakin, kun vähänkin miettii, niin tajuaa, että sittenkin kaiken keskellä on asioita, joista voi olla kiitollinen. No, Raamattukin on tässä auki. Paavali kirjoitti tessalonikalaisille, ja jos olet vähänkään tätä Raamattua lukenut ja tuota tessalonikalaiskirjeitä, niin tajuat, että Tessalonikassa oli paljon asioita, joista ei nyt kauhea hyvillään voinut olla. Mutta Paavali silti kirjoittaa heille, että kiittäkää joka tilassa, sillä se on Jumalan tahto teihin nähden Kristuksessa Jeesuksessa. Tämä teksti oli kirjoitettu siis Tessalonikan kristityille, niille uskovaisille ihmisille. Ja sanottiin heille, että kaikkien vaikeuksienkin keskellä kiittäkää. Se on ihan Jumalan tahto. Tänään haastan sinua ihan tähän samaan asenteeseen, katsomaan mikä elämässä on hyvin ja kaunista ja kiittämään siitä. Ja jättämään sen nurkumielen, jos suinkin mahdollista, jättämään sen nurkumielen jonnekin taas taakse. Näillä tähän päivään. Oikein mukavaa, kiitollista päivää sinulle.